Mulla oli hirveä huoli nuorena siitä, että mitä jos musta ei tulekaan mitään. Mutta jossakin vaiheessa alkoi vahvistumaan tunne, että mä oon aika hyvä laittamaan ruokaa. Ehkä mä oon parempi kuin moni muu mun ikäinen. Sitten mä katsoin ensimmäistä kertaa Australian Masterchefia ja mietin, että ei vitsi, jos toi tulee ikinä Suomeen, niin mä haen siihen. Ja sitten se alkoi kiinnostaa se keittiöpuoli ihan ammattilaisena. Mä olin aluksi ravintolan salissa töissä tarjoilijana, mutta haaveilin siitä keittiöstä. Se alkoi kiinnostaa enemmän ja enemmän. Ja ei mennyt kauaa, kun Masterchef-ohjelma tuli Suomeen ja mä hain siihen. Ja pääsin. Ja pärjäsin siellä tosi hyvin. Se oli ehkä semmoinen oikopolku siihen keittiömaailmaan. Mun tavoite on saada maailman pohjoisin Michelin-tähti ja tehdä se ekologisesti kestävällä tavalla käyttäen paikallisia raaka-aineita. Näillä leveysasteilla ei Michelin-ravintoloita ole, ja aivan syystä. Lumi peittää maan 7 kuukautta vuodesta, eli silloin täällä ei kasva mikään. Asukastiheys on 2 henkeä neliökilometrille, eli asiakkaatkin on aika harvassa. Lapissa on enemmän poroja kuin ihmisiä. Se voi olla mahdotonta, mutta mä oon aina tykännyt haasteista. Mitä pitempään mä oon asunut täällä, niin sitä tärkeämpää mulla on ollut paikallisten raaka-aineiden opettelu ja käyttö. Täällä on tutkitusti maailman puhtain ilma ja sen huomaa kaikesta, mikä täällä kasvaa. Satokausi Lapissa on tosi lyhyt. Alkukesästä tulee koivunmahlat ja kuusenkerkät. Sitten tulee villiyrtit, mesiangervot, maariantuoksuheinät ja tämmöiset. Syksyllä täytyy kerätä kaikki raaka-aineet talveksi talteen. Marjat, sienet ja juurekset. Nykyään ajatellaan, että kaikki pitäisi saada tuoreena ja on alettu kasvattamaan kalaa sisätiloissa ja tuodaan pensasmustikoita toiselta puolelta maailmaa, kun ne kotimaiset pakastemustikat ei kelpaa. Pakastushan on hyvä asia ja kuivattaminen ja säilöminen. Ne on kaikki asioita, joita täällä on perinteisesti tehty. Satokauden noudattaminen ja paikallisten raaka-aineiden käyttäminen on ekologisempaa, se on eettisempää ja sen kun ihmiset tajuais vielä, että se on itse asiassa myös paljon halvempaa. Uuden annoksen kehittely menee aina raaka-aine edellä. Mä haluan aina haastaa itseäni käyttämään raaka-aineita, jota mä en tunne tai mistä mä en välttämättä lähtökohtaisesti ole innostunut. Ja sitten kun mä löydän jonkun raaka-aineen, joka on mulle jo vaikea ja mä saan siitä superherkullista ja saan asiakkaat innostumaan uusista raaka-aineista. Ja yhtäkkiä se niin sanotusti surkein raaka-aine onkin se illan tähti ja siitä puhutaan eniten. Nyt esimerkiksi poron kateenkorvaa ei kerää kukaan poromies täällä. Mä oon käynyt ennakkoon juttelemassa poromiesten kanssa ja sanonut, että mä ostan kaiken, mitä saatte kerättyä. Mä kysyin siitä kateenkorvasta viimeksi, niin miten me tehdään sen kanssa sitten, että otetaanko se jossakin siellä teuraspäin? Mä hätty, kun minä vaan tiedä mitään se on. Joo, no kyllä ne hoksaa siellä varmaan sitten, kun ne pyöt, että ne ottaa siellä. Mutta se on hyvä, että sä oot mulle luvannut ne nyt. Joo, mä oon luvannut. Minä sanoin, että mulla on luvannut. Se on niin hyvän makusta. Mä luulen, että sä tykkäisit. Jaha. Mä lupaan tehdä sulle sitä. Joo. Jos mä saan käsin. Keskeisenä ajatuksena tässäkin on se, että eläimestä käytetään mahdollisimman tarkkaan kaikki osat. Mä oon syntynyt Neuvostovirossa. Mä asuttiin maatilalla ja mä muistan, että siellä savustettiin aina paljon. Siellä roikkui savustettua siankylkeä ja kalaa ja oli kananmunia ja kaikkea. Se savusaunassa savustaminen on ollut asia, minkä olen halunnut opetella. Siitä mulle tulee edelleen tosi kotoisa olo. Ihan kun mä palaisin sinne lapsuuteen. Aluksi tein paistia ja sitten tuli kauhean kuivaa. Piti opetella, että miten sä saat sen pysymään roseena ja ne suolaprosentit ja kaikki. Mutta sitten kun se onnistui, niin siinä oli niin mielettömät maut. Ja sitten hoksasi, että siellä voi savustaa kaikkea muutakin. Mutta sä et saa millään muulla savustustavalla samanlaista makua.
Se ei ole kylmäsavua, mutta ei lämminsavuakaan. Se on vanha tapa, mutta se poikkeaa niin vahvasti kaikesta, mitä nykyään on tarjolla. Elsa on ravintola, missä on ruokoillut presidenttejä ja kuninkaallisia. Ravintola on perustanut keittiömestari Matti Hirvasoja ja se on ollut osa munkin uran alkuvaiheita. Mä hain sinne töihin heti Masterchefin jälkeen. Väitin Matille olevani hyvä veitsien käsittelijä. Matti nauroi mulle päin naamaa, mutta otti mut töihin. Matilta opin etiketin ja kurinalaisen tekemisen sekä ranskalaisen keittiön perusteet. Nyt kun ravintola on tullut mulle, niistä Matin historiaa kunnioittaen ravintola on tuotu tähän päivään. Ravintola sai nimekseen Elsa, puolisoni isoäidin Elsa Ylläsjärven mukaan. Hänen nimensä mukaisesti rakennettiin myös ravintolan konsepti, kunnioittaen käsityötä, paikallisia raaka-aineita ja kulttuuria. Elsassa on yksi pöytä. Kun sä astut sisään, sä et ikinä tiedä, kenen vieressä sä istut. Ruokalistaa ei ole netissä, eikä sitä tuoda myöskään pöytään. Ihmiset tulee tänne hyvin avoimin mielin, mikä on mun mielestä mahtavaa. Mäkään en ikinä tiedä, minkälainen siitä illasta tulee, ja mua jännittää joka ikinen kerta, kun mä ensimmäisen kerran menen siihen pöydän päätyyn, kertomaan paikan historiasta ja esittelemään itseni. Fine dining ravintola keskellä ei mitään. Ei ole se helpoin konsepti saada onnistumaan. Ei tänne kukaan vahingossa eksy. Mutta niille, jotka tänne löytää, on luvassa jotakin erilaista. Se on vähän siellä syrjässä ja et heti välttämättä tiedä, missä se on. Ja se on osa sitä kokemusta. Mä rakastan jäätelöä. Ja mä oon aina haaveillut jäätelön tekemisestä. Ja sitten mä aloin selvittämään, miten tehdään jäätelöä, miten tehdään gelatoa, miten tehdään hyvää gelatoa. Mä käytän Lapinlehmän maitoa, joka poikkeaa tosi paljon valtarotujen maidosta. Makuina käytän vain lappilaisia raaka-aineita, ei vaniljaa, ei suklaata. Sen koostumus on tosi erikoinen. Se sulaa heti suuhun. Ihmiset aina hiljenee, kun ne maistaa sitä. Ne miettii, että mikä tässä on. Se on jotenkin semmoinen hämmentävä. Se on täydellinen lopetus illalle.